Hei Mira, mitä mieltä sä oot lukiosta? Tai siis niinku, mua pelottaa, että mun numerot tippuu, kun lukiossa on sille vaikeampaa. Lukio ykkönen ei edes oikeesti ole niin vaikea. Se vaan tuntuu sit, kun rytmi muuttuu. Ootapa, kun pääset kakkoselle. Kiva. No ainakin pääsen samaan kouluun, niin voitte auttaa mun. No ethän sä nyt mitään apua tarvitse, kun sä oot tommonen kunnon smart ass bitchi valmiiksi. Se on sit ihan hyvännäköisiä jätkiikin. Ei se Emilia kuule ei jätkeenkaan luuhata. Pitää olla ahkera oppilas ja keskittyä kouluun. Paraskin puheessa näppäät joka päivä jotain, kun oot Miikan kanssa. Niin. No, en meni joka päivä. Onks mä oikeesti paska ihminen? No et oo. Mietitkö sitä pettämistä taas? Mä en taju itteeni. Mä tiedän, että se oli väärin, mutta silti mä tein niin. Miika on niin herttainen ja mä en kestä, että mä tein sinne noin. Tää on paljon helpommin sanottu kuin tehty, mutta ehkä sun kannattaisi puhua sille siitä, kun sä mietit sitä vielä noin paljon. No kun sit varmasti Miika jättää mut. Et sä voi olla niin varma. Voi se olla totta kai vihainen aluksi, mutta kyllä se voi antaa sulle toisen mahdollisuuden. Tai ootko varma, että oikeesti haluat olla sen kanssa, kun teit mitä teit? No, kyllä, musta tuntuu, että haluan olla sen kanssa. Mut sinkkuus on kans aika huippuu. Sä voit tehdä ihan mitä vaan, ja sit sulla on taas aikaa enemmän mulle. Tai siis meille. Siis Miika snappas mulle äsken, että sen porukot lähti tänään mökille. Ja ne tulee ylihuomenna takas, niin mä voisin oikeastaan kävästä silloin huomenna. Ihan kun tästä sulla on sinne vaan pari kilsaa. Niin. Mä en otiks kertoa sille vai? No, en mä tiedä, kun en mä haluaisi mitään riitaa. Kun ei se pano merkinnyt mulle mitään. Muistatte mitä tahansa teetkin, mä oon aina sun tukena. Niinpä, mä kans. Koska sä oot pienestä pitänyt olla mulle tosi tärkeä ja tuut aina olemaan. Te olette ihania. Oho, onpa kello jo paljon. Tästä on dokkakin käyttää ulkona. Niin, ja hei, meidän taas me tehdään se kakku huomenna. Joo, ettikää joku hyvä ohje. Ja kattokaa mitä siihen tarvii. Jees. Hei, tehdään semmonen kunnon hieno. Niinku iso. Joo, semmonen veistos. Hei, Jenna, mihin aikaan me nyt käydä siellä niin paljon? En tiedä vielä, mutta kyllä mä ennen iltaa haluan käydä. Niin, tehdäänkö se kakku ennen sitä? Juu, tehdään vaan. Miika lisäs mut just nähdessä. Mitä? Niin mutki. Tekiköhän sä sit uuden snapin? Meidän pitäisi vaan lainata niitä kananmunia mun mummolta, kun meille tarpeeksi. Okei, no jos haettais niitä kohta. Haetaan vaan. Tuutteks mun mukaan? Joo, mä voin tulla. Hei Jenna, tuuks sä? En mä nyt. Okei, no mä ja Mira käydään nopee. Thank you.
ruokaa ja sitten kestää ikuisuutta pääsee lähteä. Tiedän taas mennä jo sisälle. Näköjään. Hei, sori Enna. Kesti kun mummo laittoi kaikkea syömistä. Niin kuin aina. Jenna! Jenna! Minne se on mennyt? Miksi mä oon niin tyhmä? Nyt me ei oikeesti olla enää yhdessä. Mä en enää ikinä makoile senkaan. Eikä se silitä mun päätä. Eikä enää kutitella toisiamme. Eikä naurata yhdessä. Miten Mira saattoi pettää mun luottamuksen? Mira on aina niin kiltti ja luotettava. Mikä sitä vaivaa? Hito on Mira! Mitä mä teen? Ei sitä voi missään. Jotenköhän mä mun kännykän sisällä. Koita sä soittaa Jennalle. Joo. Ai hitto, eikö tää asia täällä metässä miksikään muutu? Pakko lähteä takas. Mitä hittoa mä en sano Miralle? Ihme kun eivät ole vielä kysellä, että missä mä oon. Vai onkohan mun kännykkä äänetty? Noniin, akku loppu tietenkin. Tuliko se Jenna? No ei. Mäkään en nähnyt sitä, vaikka kävelin aika pitkälle sitä tiellä. Siis mä yritin soittaa sille uudestaan, mutta nyt sen kännykkä ei siellä saa yhteyttä. Tää on oikeesti jo vähän huolestuttavaa. No älä. Niin, löysitkö sun kännykän? No en. Ei se ollut sun mummokan luona, että tsekkasin tästä pihaltakin vielä uudestaan. No mitä hittoa? Hei, entä jos Jenna meni sinne Miikan luo? Niin muuten. Mä voisin kyllä soittaa sille. Voinko mä soittaa sun kännykän Messengerissä? Joo, totta kai. Ei siihen saa yhteyttä. Ei siihenkään. No soita sen kaverille. Moi, tiedätkö sä missä Miika on? Okei. Okay. No kun Jennekin on kadonnut ja ajattelin, jos se olisi Miikankaan. Joo, no moikka. No?
Miikakin on tyyliin kadonnut. Sen kaverit yritti mennä sen luo aamupäivällä, kun olisi mennyt jonnekin kunnolla tarkasti, mutta Miika ei avannut ovea. Eikä kukaan saanut siihen yhteyttä koko päivänä. Voihan ne ollakin yhdessä, mutta miksi tässä olisi metässä? Entä jos mennä yhdessä ihan sinne ladolle asti katsellaan? Joo, mennä vaan. Joo, siis jossain tässä Jenna on ollut snapin mukaan viimeksi. No, mihin päin me lähdetään? Jos mä lähden katsoa tuolta puolta ja sä tuolta. Jos ei näy tässä lähialueella, niin palataan takaisin ja lähdetään tässä. Mut eikö olisi kuitenkin parempi mennä yhdessä? No sehän olisi paljon hitaampaa, on kuitenkin jo ilta. No niin, mut en mä tunne tätä seuraa yhtään. No luulet, että mä oon täällä sit vaellellu. No okei. Okay. Koska näin me löytää Jenna nopeiten. Jees, no nähdään sit tässä jonkin päästä. Joo, tsemppi! Samoin! Mut tässähän mä olin, kun mä käännyin takas. Voi helvetti. Missä mä oikein oon? Apua! Apua! Hei! Onko siellä joku? Päästän sut vielä istumaan. Niin, tosiaan. Mä putsasin sun haavat ja vaihdoin sun päällysvaatteet. Ei haittaa.
Mulla oli pakko ostaa sut kiinni. Mä tiedän, että sä tulit järkyttyä siitä, mitä mä tuun kertoa sulle nyt. En oo varma, tiedätkö sä edes, kuinka tärkeä oot mulle. Kuka on ikinä välittänyt musta niinku sä. En vois kuvitella mun elämää ilman sua. Mutta muut ihmiset on meidän tiellä. Tiedätkö, mä en kestä kuinka paljon kaikki muut vie sun aikaa. Etkä sä edes huomaa sitä. Nytkin mä halusin vaan sut tänne lomalle, mutta tottakai Mirankin piti äänkäytyä mukaan. Niin. Ja Miika, ois niin paljon onnellisempi ilman sitä laiskottelijaa. Niin, mun oli pakko tehdä pienet toimenpiteitä niitten kahden varalle. Kun sä kerroit Miikan olevan yksin kotona, mä tajusin, että nyt se vihdoin tapahtuu. Nyt mä pääsen vihdoin toteuttamaan mun suunnitelman. Siis Miika snappasi mulle äsken, että sen porukot lähti tänään mökille. Ja ne tulee ylihuomenna takas. Ihan kun tästä sun luota on sinne vaan pari kilsaa. Onpa kelloja paljon. Tästä on dokka hinkkäyttää ulkona. No en mä sitä tappanut oo. En mä oo mikään hullu. Mun oli vaan pakko saada se vähäksi aikaa pois kuvioista. Mira roikkuu sussa siihen malliin, että mulla oli pakko luoda pientä kipinää. Kaikki muu kävikin luonnosta. Mä tunnen sut niin hyvin. Sä juokset aina yksin metsään, kun oot syntynyt. Sitten mä piti harhoittaa Mira pois tieltä. Niin, tässä nämä kananmunat. Joo, kiitos. Koita sä soittaa Jennalle. Joo. Mä en tiedä, missä mun kännykkäkään on. En jos se ei mun mummo luo. Niin muuten, mä käyn nopea kattoo. Hei, käy samalla siellä metsätiellä. Kattoon näkyy Jennalle. Mut mä en halunnut missään vaiheessa sun eksyä. Ja luulinkin, että koko suunnitelma kaatuu. Mun tarkoitus oli tulla hakemaan sitä yksi, jotta voidaan paeta heti. Mutta enhän mä voin olla varma, missä oot, kun sun kännykkä sammuu. Mulla oli vaan pakko eksyttää Mira, että saan tarpeeksi aikaa sun löytämiseen. Joo, siis jossain tässä Jenna on ollut Stepin mukaan viimeksi. Jos mä sen katsoa tuolta puolta ja sä tuolta. Helpoin olisi ollut tehdä Miralle Samin käteen Miikalle. En vaan tiedä, milloin äiti käy täällä seuraavan kerran matkoiltaan. Joten Mira varmaan kuihtuisi siihen mennessä. Enkä Miralle mitään pahaa haluu. Pitää vaan toivoa, että sekin ei ole eksy metsä. Ainakaan kovin pahasti. Mä oon pahoillut, että me voin tekee sinne. En mä ikinä ois halunnut satuttaa sua. Tää oli vaan osa suunnitelmaa. Ja päästään helposti ja nopeasti pois täältä. Ilman, että kukaan estää meitä. Muistatko, kun kerran suunniteltiin matkaa Ranskaan? On säästänyt niin hyvin, että voin tässä oikeesti. Kadotaan täältä, autetaan uusi elämä Ranskassa ja ollaan ikuisesti yhdessä. Siinä Mira, tai sun poikaystävä, tai kukaan muukaan ei tule meidän väliin. No hyvä on. Mä en ymmärrä. Mä tiedän, että tää tulee varmaan yhtäkkiä ja se on... Miten sä voit tehdä jotain tällaista? Päästä mut irti! Sulla on vaan kapinavaihe. Mut just nyt vaan yrität... Kapinavaihe! Tuu nyt perseellä sun kapinavaihe, se päästä mut irti! Tässä ei oo mitään järkeä. Emilia, sä tarvit apua. Et oo vittu tosissas. Älä. Ihan oikeesti sä et voi tehdä noin.
sulla tälle asiaa vähän aikaa. Oothan sä hereillä. Mä vaihdan sun asentoa, että sun on helpompi syyä. Mä tiedän, että kaikki tää tulee aika nopeesti ja pidät tätä vähän hulluna, mut sun pitää vaan luottaa muhun. Tää on parasta, mitä meille voi tapahtua. Me on ikuisesti yhdessä. Meidän matka alkaa jo tänä iltana. Kaikki on jo valmiina. Sähän tiedät, että osaan jo ajaa autoa. No, mä sain feikkihenkkarit. Mutta voidaan mennä koko matka autolla. Mä oon suunnitellut jo kaiken valmiiksi. Mä tiedän, mitä mä teen. Luota vaan muhun. Puhutaan kohta. Oot ollut jo aika pitkään syömättä. Ja haluat varmaan ruokaa. Kuka siellä? Mitä hittoa, Jenna? Mahdollisuuden paeta ja maksoi siitä ehkä hengellään. Mä en voi antautua. Mitä sä teet? Seis! Älä tuu yhtään lähemmäs, tai mä hyppään! Hei, älä viitsi! Pysähy! Mä hyppään, jos otat vielä askeleenkin! Älä! Hei, älä tee tästä vaikeeta. Tuu alas sieltä. Jenna rakas, mä en oikeesti halua satuttaa sua. Tuu nyt alas, niin jutellaan. Mene pois! Mä en ollut tullut sun mukaan minnekään! Mä haluun nähdä sua enää ikinä! Tajusko? Mä vihaan sua!